Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on taas automatka edessä. Lähdetään kohti Akaa Card Expoa. Tervetuloa mun matkaan ja lähdetään katsomaan mitä sieltä löytyy. No niin, nämä kortit lähtee nyt kreidaukseen TCG-kaupan kautta Ace Gradingille. Katsotaan minkälaista arvosanaa lähtee tulemaan. Pelien maan kauppa tarjoaa taas lisää 2 puuttuvaa boosteria mun haasteeseen, Steam Seeds ja Lost Thunder. Look through there, yeah. Yeah. For sure. So, Yes. I put this one back. Hold up. Hold it. Hold It's it. an unbroken bonus. Avata täältä QR-koodin tosta. Joo. Mä näytän tossa. Parikymppiä, pari sataa ennemmin. Pidä tuolla. Tuon sulle sen QR-koodin. Mikä päivä. Mä oon aivan poikki. Messu vielä pyörii reilun tunnin ajan, mutta mun pitää lähteä kohti Helsinkiä, sillä mun pitää tehdä kaupat 2 boosterista. Niin, ei muuta kuin jatkamaan matkaa. No niin, päivä alkaa mun osalta olla pulkassa. Mä saavuin Helsinkiin ystävää tapaamaan ja sain tehtyä päivän viimeiset diilit boosterista. Sleeped Boosterit, Unbroken Bones ja Unified Mindsista. Kiitokset Julialle tosiaan näistä kaupoista ja haaste edistyy jälleen. No niin, Exposta on tosiaan lopulta kotiuduttu. Käydään tässä vielä koosteena läpi, mitä tuli ostettua Exposta. Oman henkilökohtaisen kokoelmaan mä hankin Exposta vain tämän Hoopa V-kortin Galarian Galleriin. Ja sitten seuraavana päivänä Exposta mä tapasin ystävääni, jolta mä sain tehtyä vaihtokaupat. Hän otti multa pari korttia ja mä sain Melonin Galarian Gallery kokoelmaani varten. Niin nyt mulla on 2 korttia sitä varten täydennettynä. Kiitokset VV tästä kortista. Ja sitten Marian kokoelmaan sitten VV antoi ihan muuten vaan Marialle Juukamori-kokoelmaan näitä japanilaisia kortteja. Iso kiitos VV vielä näistä. Maria arvostaa todella paljon näitä. Mitä sitten avovaimolle sitten tosiaan sieltä Exposta hankin, niin Noibat, Illustration Rare, Journey Togetherista, Artistin kokoelmaan ja sitten tosiaan Juukamorin kokoelmaan muutama kortti löytyi sieltä. Togepi First Edition, Stonejourner, Carablast ja sitten vielä Fire Red Leaf ajalta Parasect Reverse Hololla. Tää holo-efekti on tosi hieno.
Tykkään tästä todella paljon. Sitten boostereita, mitä tuli tosiaan hankittua mun kerätään kaikki boosterit haastetta varten. Mulla tosiaan uusista seteistä Pokemon Go puuttu, niin mä otin yhden tämmösen vaan. Sitten Pelien maan pisteeltä Lost Thunder, 1 boosteri. Sitten Steam Siege, 1 kappale. Ja sitten Bart's Pokestopin pisteeltä 2 Celebrations boosteria. Otin 2 sen takia, että mä Shorts-videosarjaa varten kuvaan yhden, ja tää on sitten haastetta varten niinku säilön. Sitten oli sovittu ennakkoon kaupat tästä Evolving Skies Checklane Blisteristä. Nyt sekin on kokoelmassani. Ja sitten Julialle kiitokset näistä 2 Sleeped Boosterista, Unified Minds ja Unbroken Bonds. Elikkä näiden boostereiden myötä haaste edistyy 7 eri booster-setillä. Mä en suunnitellut, että tästä mun Aka Card Exposta tulisi niin kun tarkoituksellinen video niin kuin tää mun booster-haasteen keräämistä varten, mutta siellä oli niin paljon booster-tarjontaa ja enemmänkin mitä mun budjetti salli, niin tarjolla erilaisia booster-settejä, niin en voinut jättää mahdollisuutta olla ostamatta. Siellähän oli tarjolla jopa Jungle Boosteria, Base Set 2 ja muita Black and White ajan boostereita. Mutta valitettavasti budjetti tuli vastaan, niin en niihin nyt tällä kertaa koskenut, mutta varmasti tulen nekin hankkimaan vielä jossain vaiheessa. Tässä oli tämänkertainen video. Kiitokset kaikille, keitä tapasin Aka Expossa. Oli aivan upea tapahtuma todellakin, jos järjestetään toistamiseen, aion käydä siellä. Hyvää kesää kaikille ja nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!